No joo, laitetaan pitkästä aikaa vähän tilannepäivitystä Jokkisrintamalta. Tämähän alkoi hienosti tää EVK-liigaprojekti. Auto oli 2 kuukautta sitten valmis ja ei ollutko odotella kisoja. Sitten käytiin vähän kellottaa ja mitäpä siinä sitten. Kaikkea muuta kivaa. Joo, se lohko vähän halkes. Ei se noin iso ollut se halkeama, se oli vaan tuommoinen pätkä siitä. Mä löin sen irti, että mä saan mitata paljonko seinän vahvuutta. 4 milliä oli. Ois pitänyt vielä kestää. En tiedä mikä tuli. Ja sitten vielä kampiakselista meni. Tarkentaako se? 2. kaula meni aika härskin näköiseksi. Se vielä siihen kaupan päälle. En tiedä. Tuon pitää vielä koneesta mulle tuo kampiakseli vielä. Ja sitten täällä on jo esiin valmisteltu pikkusen. Uusi lohko on porattu. Huomenna hooni viimeisen mittaan. Sitten vaan taso oikealle korolle ja saa se akseli sieltä koneesta multa, niin pääsee kasaamaan. Tuossa on vähän ei tykännyt laakeri. Laakeri kun meni öljyt ja veit sekaisin, niin en tiedä miten tästä yhdestä kaulasta veti kyllä ihan paskaksi. Kansio onneksi hyvin huolettu viime talvena, niin se kesti tämän räsäyksen. Ja siellä on laatikko yksi ottelee, että kun joku tulisi kaveriksi siihen jatkoksi vähän se. En tiedä. Viikko aikaa tai 5 päivää, niin on katsastus. Ehkä se siitä vielä. Ei tässä nyt vielä paniikki ole, mutta jos vaan kaikki nyt menee niin kuin on suunniteltu, niin pitäisi tulla valmiiksi ajoissa. Ehkä hyvällä tuurilla keskiviikkona saisi jo käyntiin. Hieno homma, että kavereita löytyi lohkoa ja muita osia lainaa. Tuossa tuli vähän muutakin accidenttia samalla. Niin. Iso kiitos niille ja koneistamolle, että se suostui ottaa akselia kun lohkon vielä, vaikka niillä tuntui kiire vähän olevan. Niin. Ei mitään. Lähdetään kohti uusia pettymyksiä. Katsotaan, jos ei auto nippu. Mä laitan kuvaa sitten tulemaan, jos sitten vielä jotain tulee. En tiedä. On tää kyllä aika kiva harrastus. Kiva harrastus, ei voi muuta sanoa. Joo. Morjes, katella.